Jees, nyt tultiin piipahtamaan tämmöisen liikkeen edustalle, eli Ikea. Kyllä, kosteissa keleissä vähän tämmöinen sumunen, mutta kyllä täällä ihan tarkenee. Kyllä. Mikäs tämä alue oli, missä nyt ollaan? Tämä on Lakalaiva. Lakalaiva just. Joo. Kyllä. Siinäpäin niin nyt kuvasin, siellä on Koivikon kyllä siellä suunnassa. Joo. Entäs tuonne suuntaan? Mistä tuo auto tulloo? Sinne on Laivan sanalle pääsee sieltä tuota isoa tietä ja okei, joo. Ervanta ja Kaukojärvi ja Turtola tuopäin. Kyllä joo. Kyllä. No näköjään nämä parkkialueet laitettu niinku kirjaimilla, siinä on A, B. Juu. Ja sitten C tekijä silleen. Juu. Ja toisella puolella taas tullaan tuota moottoritieltä päin, niin kanssa samanlaiset parkkipaikat tuo. Joo, joo. Hallin toisella puolella. Siellä on Bilteema siellä edessäpäin näkyy. Ja kyllä. Miltäs Pares tuntuu, kun miittasit minut ekan kerran? Ei mitään, mikä siinä. No niin. Kerta, se on ensimmäinen sama kuin se on muukin joukossa. Kyllä, niin. Siinä on näkyjä lastausaluekin siinä, missä tuo nainen näkyy olevan. Joo. Ne. Lastauspaikka, kyllä. Jees, tällainen katsaus vuorostaan, niin saa nähdä miten pimeissä ja sumuisissa tunnelmissa sit joutuu Mikkelipäin ajaa takas. Niin. Mut tietenkin pimeissähän varmaan joudutkin ajamaan, mut sit miten sumuista on, niin pitää olla varmaan kieli keskellä suuta taas. Sen sit näkee. Jees. No mitäs muuta? No eipä tässä mitään, että eiköhän mennä sisälle kattelee ja ihmettelee minkälainen sokkelo se sitten on taas tällä kertaa, onko se muuttunut yhtään. Milloin sä oot viimeksi käynyt tuolla? Okei, sanomilla varmaan muutama kuukausi sitten. Okei. Okay. 4 kuukautta sitten. Jees. Kyllä. Mutta eihän siinä. Juu. Näihin tunnelmiin ja kuviin Ikean edustalta. Joo.